No niin, terve taas kaikille, niin kuin näette, Forza jatkuu ja nyt jatketaan sitä, mihin viimeksi jäätti, eli edelleen alla on Fordi Sierra ja katukilpailu. Nyt tää alkuun keittää yksi tämmönen, sitten ehkä vaihdetta auto, mutta eikö nyt tän näin mittaa tunnata, vaan ajetaan kilpaa peliä eteenpäin. Mä oon sen verran rento, niin ja varmasti porukka tykkää, kun ajetaan kilpaa, eikä vaan aina ajella pitkin tota teitä ihan randomisti. No niin, sitä vaan. Ensimmäinen mutka, se meni ihan niinku ihan ok. Nyt on sitten paha kilpailu, koska ollaan tuolla kaupungissa. Täällä on vähän niinku enemmän näitä teiniä, mihin voi törmätä. Mutta katsotaan, miten tämä menee. Viime jakson voitettiin kaksi ne katukissa. Yhdessä oltiin viides, se oli niinku semmonen kilpailu, missä oli kierroksia. Tätä ei lasketa. Ai joo, varonpa saakeli! Mitä sinä teet? Ajoin meidän kylkeitä. Itse kyllä tuohon kylkeen tuli tarjomaan, mutta niin. Silti. Nyt on vaan niinku jopa vaikea saada tästä voitto. On niinku muutenkin niin tiukkoja ollut mäkin saat. Ei saa tehdä yhtään virhettä. Ja nyt tuohon tuli tuo yksi virhe. No mitä? No sehän vettää hulluna ohi. Okei, oltiin liian varovainen sitten näköjään tuo. Marsu painaa pösöillä ohi sieltä. Niin. Ja nyt kolmonen, nyt vaan hyvä ulos tulla. Elä tuonne mulla seinää. Niinpä tietenkin. Onneksi on vähän pitempikin saa varmaankin, niin ei oo vielä mikään hätää. On lapsesta seitsemäs. Ei hyvältä nyt näytä. Joo, nyt taas kääntyy. Tää välistä mennään pujotellaanko. Alppi hiihtäjä. Mui vähän hyvän kakkaria tuohon ujosti. No, menee sen Fordin kanssa ja levettiin sitä nyt. Tää oli niinku hermot pallon niiden muiden kanssa. Itellä olisi hyvää vauhti, mutta ko ei vaan niinku ei. Oho. Mikähän se tuossa nyt tökkäs. Nyt ei kyllä voittoa irrytty tänne valitettavasti, niin kuin nyt huomaatte. Kolmen kärki on aivan liian kaukana. Nyt ei voi mitään. Se on voi voi. Mutta ne lossia on kyllä vielä otettavissa helposti. Ei mikään ongelma tuota saa kiinni. Ne on sen verran hyvä auto nyt tässä alla. Niin tuo kyllä saa helposti otettavissa kiinni. Meni kyllä ulkokautta vähän liian tyhmästä, voisi sitä kautta mennä. Siinä on kyllä kolme kärkeä, mutta kisa loppuu kesken nytte, niin kuin näette. Sillä alle päätyy, en pääse neljänneksi, vai pääsenkö? Mene! Ei hittei! Joo, nyt alkaa samalla tavalla kuin viime jakso, eli ekana ollaan viies. Ja nyt ollaan varmaan kaksi kertaa kädessä loppuun. No, katsotaan. Se oli ihan ok. Kun ottaa huomioon, miten paljon tulla no muut ajoi minun päälle, niin se oli ihan ok. Ja nyt sitten katsotaan karttaa tämän jälkeen, että mikä on homman nimi. Onko tällä kilpailuta vielä ajettavana? Katsotaanpa. Vaanko peli läpi kohta jo? Niinko täällä on vielä ajamatta näitä katuunata, ei katuiko näitä. Näitä on ajamatta, sit on näitä cross-juttuja ajamattakaan paljon, niin ei vielä kuitenkaan läpi oo peliä sillä tavalla. Mä kyllä aika vähin käynnämä kisat täällä. Ja sit tottakai pitää myös ajaa niinko noita näitä varmaan uudestaan, että saa sitä expaa, koska eikö se level 20 on se mikä nyt olikaan se kilpailu. Nyt tuli tässä ajatuskatko, oliko se mikään se oli. En muista, mutta se mappi ympäri. Mikään se nimi oli. Nyt jäi häiritsemään. No en tiedä, mennään tänne. Otetaan tässä kiihdyskilpailu täällä Fordilla. Niin kuin tämä nyt voisi olla periaatteessa niin kuin Fordi osa kakkonen. Ja niinku eka jakson jatko-osa. Joo, katsotaanpa nyt, että mennään tällä ajamaan kiitoskilpailu. Tai ikinä ajanut tätä hommelia. Niin mulle ihan uusi tämä. Varmaan ihan perus. Olisiko varttimailissa ajettaa ja se on voittaja, joka on tuolla maalissa ekana. Joo, muilla on niinku varmaan samanlaiset autot. Joo, Volvo löytyy, Bemaria. Joo, et mä en kyllä mikään paras tähän on. No ehkä, enpä tiiä. Meillä hyvä kuitenkin, se on keskivaiheella hyvä auto. Nyt ruppee Fordi laulamaan.
No totta kai minä sen voitan. Hei hei. Se oli mukava. Kestikin 10 sekuntia. Oli se 13 sekuntia, okei. Okay. Se oli mukava. Joo. Nyt on tämäkin voitettu sitten alta pois. Expa on sen mukainen, että tuo rahasumma tonni saattiin kätteen voitosta. 1500 expaa, kiitos. Ei levu ei kyllä vieläkään saada. Aha, täällä on näköjään tähänkin omat tiedit tähän. Jaha, siinä on tässäkin varmaan 10 levua. Oh, niin tuota voi niinku ajaa 100 kertaa tyyli, että se saisi leveli 10. Mutta joo. Sitten mennään seuraavan kilpailun totta kai. Nyt varmaan pitäisi siirtyä Soralle. Olisiko täällä? Tämä on niinku kyllä... Tuo ei kylläkään yhtään tälle autolle. Tämä voisi käydä tämä. Tämä on niinku tiritti. Tiritti mestaruuskappi. Tämä on niinku ihan ok. Rataa kuitenkin, niin... Tämä pitäisi toimia Sorallakin tämä auto, niin ei pitäisi olla huono. Katsottaa. Testattaa ihmeessä. Goldi vaan taas alle ja menoks. Tämä on kyllä hyvä auto oikeesti. Ei oo niinku mikään erikoinen, ei oo kallis tunnata. Perus hieno. Toimi niinku pitää. Ei oo niinku mitään tästä huonoa sanottavaa tästä autosta. Nyt vaan... Ehkä vaan Soralla. Nyt tehdään tästä ralliauto samalla myös. Tai tämmönen... Mikä tämä onkaan? No eikö tämä rallia oo? Vai rallikrossia vai mitä tämä on? Jotta sen tyylistä kuitenkin. On tällä näköjään asfalttiakin, se on ihan hyvää. Mutta nyt mä liukkas vähän niinku... Vaikeuttaa tätä ajaa, mistä joutuu vaan tuota kaasua säätelemään. Varovaisemmin, ettei suli liikkaa. Joo, tuolla vasta 10. Okei. Siitä vaan, hyvin vettä tälläkin. Ei mitään ongelmaa. En niinku auto puske minnekään, vaan tottelee minkä mä käännän hyvin, tosi hyvin. Joo, niinku näette, aivan vallu loistavasti. Nyt vähän heilahti tuossa, kun löi nelosen silimää. Jaa, se auto tulee ohi, nyt ollaan vähän niinku... Nyt pitäis saa muuta kiinni. Sitä saatiin hyvää ulostulo. Nyt vähän puskee, nelosella ei oikein oo hyvää tämä. Joo, katsotaan nyt niinku, mihin tässä nyt päädyttää. Nyt joutuu tekemään töitä tässä tatin kanssa. Tämän ohjaimen tatin kanssa. Hyppuri ja noin. No joo, nyt menee. Ei osu seinä, hyvä. No tästä ei tarkkaan voittoa tulee. No, ajetaan kuitenkin kilpaa. Muilla on nyt sen verran hyvät autot. Tähän on seliveto omiaan tämmösseen. Tällä Soralla niinku pääsi ihan niinku muita karkuun oikein. No, on tämäkin ihan ok. Ja nyt kun niitä tuo toinen painaa ohi, ollaan varmaan viimeinen tänne. Tässä kilpailussa. Oi, mitä minä teen? Mut ajoin tohon seinään ihan sokkee kanaa. No meillä on kaksi autoa takaa, eli peittää noita kanssa, niin se on hyvä. Ja 10 riittää tästä. Ja tämä nyt Soralle oikein sovii tämä auto. Tämmöseen kilpa-ajia. Ja saa laittaa tää auton livedoks. Ainakin saattaa vähän ehkä rallirenkaat laittaa mahdollisesti, se on tietenkin etu. Nyt niinku mulla on täällä katurenkaat, tämmöset kilparenkaat, niin en mä sovi tänne. No niistäkin menee tietenkin aina aikaa. Verrattuna muihin. Oho, perra ajo tuli. No se olisi 9 siellä napattavissa. Tuo voitais vaan saada kiinni nytte. Ajetaan hyvää kierros tähän, niin mikä ettei. Nuin. Hei hei. Ja nyt vaan vähän luisua vajetaan. Aitoja kaadettaa ja poltetaan sillat vielä kaupan päälle. Siitä hyvin. Hyvin kyllä kulkee, mutta ei vain ehditä vetoa täällä Soralla. Se on karu tottuus. Tästä mä oon niin huono kuski, sekin voi olla mahdollista. Mutta niin yleensä täällä Soralla on parempi kuin asfaltilla, niin... Mitä vaan niinku itse päättelin semmoisen asian. Niinku heitä vaan niinku mikään ralliauto nyt on, mitä mä oon tehnyt. En tästä katuauton. Niin. Joo, 9 sijaa, se on ihan ok. Ottaa huomioon, että mä nyt alustan, niin se on ihan ok.
Joo. Ja kun vaan lähdetään seuraavaan hommeliin, mikä onkaan, niin en tiedä vielä. Nyt ei varmaan tänään voittoa irrittää, vaan sen niinku oloinen menoa. Joo. Katsotaanpa nyt karttaa ihan tarkkaan. Onko tällä mitään meille? Latolöytöt ei yhtään oo. Nuo kaikki on ajettu. Joo, ei tää nyt hirveesti kisoja oo. No siellä olisi tuommoinen. Mutta tuo on vielä huonompi tälle autolle. Ja pitäis mennä kerikon maasturi vaihtaa. No tuolla on joku. Tämäkin on hiekka. Eikö tämä road? Mennään tänne. Niinku tämä on niinku tämmönen kevätkuppi. Keväällä näkyvä kisaava, niin mennään tänne. Otetaan taas tää voitto sitten tähän jakson loppupuolelle. Toolo totta kai. Hei. Eikö tämän koko kappi näkyy? Okei. Okay. Se on kolme. Ei, tällä pitää tällä ajaa. Vaihdetaan tällä sitten. Mikäs siinä? Vaihdetaan auto lennosta ja... Joo. Jaguar. Ajetaan tällä sitten. Kaikilla on sama auto, niin... Se on reilu peli, ei voi syyttää niinku... Niinku etelä kyllä kaikilla, eikä on sama auto. Osalla on vaan eri väriä. Joo. Niinku tämä oli muistaakseni latoilla tämä auto. Jos se nyt ihan väärässä oo. Ei kyllä käänny hirveen hyvin. Liukastakin on. No, vauhtia vaan. Kyllä se siitä. Oi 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 oi. Varovasti, varovasti sinä eessä nytte. Noin, hyvin saatiin pari sijoitusta napattua siltä. Nyt vähän kolmonen loottaa. Vähän luisua. Ei paljon. Joo, seitsemäs sijoitus. Kolme kiekkelitä ei oo mitään hättä. Varma voitto on tullut jo tästä. Se ei oo kuuluttaa kirkossakin asti jo. Ja nytten vaan... Vauhtia, vauhtia, vauhtia ja... Niin, siitä napataan kaksi autoa. Saahanko kahta? Kyllä. Joo, tämäkin on hyvä auto ajettava. Niin kuin tuntuu tosi kevyellä tuo alusta tässä. Mä niinku leijali, tuossa niinku tien päällä leijalisin koko ajan täällä. Varmasta veistä johtuu ehkä. Joo, kolmos sijoitus. Tämä on helppo. Helppo auto. Ai ja... Oh, no menee nyt eestä siitä. Tuo on vähän väärä vähän silmä. Nelonen oli silmässä. Oho. Vähän liian iso tuhon kohtaa. Ja nyt vasta jaetaan kärkimies. Ja jättää sitten maali. Aika tylsä kilpailu kyllä tämä. Näin helppo. Niin, sieltä tulee. Auto on. Hyvä. Niin, tosi helposti. Ei mitään ongelmaa ohittaa, mutta hittaampia. Nelonen vaan ja... Nyt ei jää sitten vikakiekko tälle vikakiekko niinku näytös aijoo vai jää mulle. Ja sitten ajetaan ihan täysin ja lyyvää niinku 10 sekuntia eroa tuohon toiseen. Noin, hyvin käy nyt tulle. Mä en painaa jarrua sitten vaan kääntää, niin se niinku tulee leijälle tuohon linjalle. Mä oon kyllä märkkää tulla nurmikon puolella. Joo, eikö vaan. Vieläkö mennään, niin... Vielä mennään tämän kaikki yksi kilpailu, pakko mennä. Tästä ajetaan ne kaksi muutakin kuppia. Ja kupin kilpailu tähän loppuun, niin saan niinku tähän... Tämä koko juttu sitten päätöksiä tämä sarja tästä... Kevätkapista, niin... Varmaan olisi järkevin tehdä sillä tavalla, että ajetaan kaikki. Ei sitä jää mitään ensi jaksoon. Noin, kun mennään vähän pitkäksi. Eipä se haittaa, kun tuonne pitää mennäkin. Vähän lyhyen käkkäri ja ollaan sen verran itse varmoja. Noin vaan. Semmonen auto. On ihan ok tämäkin, niinku ulko näyttää. Musta väri käy, punaiset penkit hyvää, hyvältä näyttää. Niistä tuo akkaratissa kikkaräppää, niin sekin käy tuonne hyvin ohjaamaan.
Niin, sitä on aika moni on ihmetellyt, että miksi mä oon nainen pelissä, niin miksi ei. Tämä on peli edelleen, niin... Minä voin olla tällä pelissä nainen. Ihan hyvin. Esimerkiksi millä tavalla tähän peliin vaikutaanko mä nainen vai mies täällä. Niin, semmonen vastaus. Ja siitä maaliin. Ja sitten vaan lähdetään vetämään seuraava kilpailu, joo. Se oli siinä. 20 pistettä. Nyt niinku tässä on 3 kilpailua. Ja niinku 3 kilpailun yhteispisteet ratkaisee voitteen. Nyt pitää niinku olla joka kilpailussa hyvällä sijalla. Muuten ei tule mestaruutta. Joo, 6.7, 6.8 000 expa, ihan hyvät rahat. Kotasahan takki palkinnoksi. Kyllä kelpaa. Ja nyt tässä seuraavasti oli niinku... On tämä tässä näin. Joo. Tämä on sitten sprintti. Tämä on mukavampi kuin tuo rata. Nyt niinku pidetään tässä vähän kiirettä. Niinku mennään niinku teleporttamalle noihin kilpailuihin. Näistä ajetaan silleen... Tuukot vauhilla, niin ei tule tunnin mittaista jaksoa. Siitä vaan auto alle ja... Toinen osa kilpailu nähtee tästä nytte. Joo. Sprinttiä se on metään keskellä. Täällä viettää. Nyt on niinku varoittavaa puita. Ja siitä vaan lähdetään taas renkkaat ulveen liikkeelle. Joo, nyt tämä niinku näyttää siltä taas, että helppo voitto on tullut jo meille. Muille ei ole mitään maiksia. Voidaan nyt sanoa varmakseen. Vähän nyt on niinku liian itsevarma, mutta pitää olla. Tämä ratakin on tuttu mulle jostain kilpailuista. Noin. Mut on tosi hittää tämmöllä autoilla. Pelkää kun ei ole kypärää, niin pelkää varmaan sitä. Tää kattopuutta, jos kyllä ajaa kovempaa. Noin, vähän härnättään. Varovasti, varovasti. Hyvä anto tietää oikein. Joo, nelossijoitus. Tässä vaiheessa niin ei oo mitään hattaa. Sitä oikeastaan. Tämä rata on niinku ajettu varmaan 5 kertaa ennenkin. Niin, tämä on tuttu mulle muutenkin jo. Niin, sieltä niinku taso on edelleen se sama kuin ennenkin, eli 3 vaikee. Voisi melkein laittaa, eikö onko se toiseksi vaikee? Ei sitä on. Eikö on se laitettu muistin mukaan toiseksi vaikee? Katsotaanpa kohta. Onko se vielä se ekspertti? Se voisi nostaa yhden ylemmäksi. Koska niinku... Aina kun on hyvä auto alla, niin mä voitan yleensä aika helposti. Tai nyt helposti, mutta aina voitan. Niin rupeaa olemaan liian helppo tasoja. Ja nyt on tuttu mutka. Veitän tähän luisua. Hohoi, vähän jäi vaijaaksi tuossa. Voin ottaa eri kulman tuohon. Jouduttiin keskeyttämään se homma tuossa. Hohoi, hyvä. Tämä hyvin toimii tähänkin hommaan. Niin kuin teho kyllä, että se riittää autossa. Noin. Aika pitkä kisa kyllä. Näköjään tämä, kun ollaan vasta puolivälissä. Nyt en voi sitä ajaa normaalisti, niin ei mene liikaa tasoitusta muille. Niin kun ajetaan se, että ei sudita liikaa. Siinä muuten menee niin kuin turhaa aikaa, sitä ei huomaa. Nyt kääntyy vasempaa. Joo, tämä on sama rata kuin ennenkin ajettu monta kertaa. Ihan mukava tämmönen perusrata. Parempiakin kyllä löytyy. Nyt oltiin vähän rohkeita tuossa. Onneksi niinku oli tilaa vettä tuonne pitkäksi. Hyvä kolmonen. Onpa kyllä pitkä rata. Joo, no ei pitäisi mitään, että onneksi oo. Tässä vaan ajella hiljakseen maaliin. Jarrua siihen. Nyt on hidas mutka, mutta sekin on helppo noin vaan. Ei mitään ongelmaa. Ja sitten vaan niinku tyyliin viimeiset suorat, niin ollaan maalissa. Joo. Semmonen rata. Ja semmonen voitto, mutta on tosi kaukana ja ihan liian helppoa tällä ainakin autolla ajaa näitä vastaan. No niinku, anna mittaa haastetta ees. No niinku, poli vähän pehmeällä tuulella.
Vaikka taas me oltiinkin se yhdessäkin saa salti, oli mä 9 vasta, niin se oli ihan eri homma, kun oltiin soralla. Ja sitten yhdessä oltiin 5. Niin silti. Taso on kyllä vähän liian helppo. Täytyy itsekin myöntää. Ja maaliin, siellä se näkyykin. Siitä vaan, nui. Helppo voitto. Ja nyt sitten äkkiä mennään siihen viimeiseen. Joo, 8 pisteen ero, se on hyvä. Jopa riittää kakkossijakin melkeinpä voittoon. Hyvät rahat saattiin. Hyvät expat, kiitos. Ui 7 000. Revu saahan sitten ensi kilpailu saahan tuo paita ja takkia, mitä nyt onkaan tuolla. Levu. Vika on täällä. Joo. Tuo on taas tämmönen rata. Mutta joo. Tämä on alta pois ja sitten ruvetaan lopettamaan ja jatketaan sitten joskus, kun on aikaa nauhoitella taas. Noin, sieltä vaan. Ja nyt viimeistä kertaa. Oli tämäkin niin ihan mukava jakso ajaa. Kilpaa vaan ajettiin, niin tosi tämmöstä rentoa. Ja niinku tulee tulosta, kun olen kahtunut sen tason muuten. Niin tulostakin tulee, niin katsotaan se kohta. Tulosta tulee ihan mukava ajakin. Pitää muistaa loppuun kahtunut sen tason sitten. Nyt enkä tuo ottaa restä, että jos aloittaa kaikki nuo kisat alusta, niin sitä ollaan kuseessa. Niin. Nyt on tämä luisolue täällä, U-mutka. Joo, hidas, mutta ihan ok. Sitten vasempaan, nyt ollaan vähän jäljessä, koska saatiin huono lähtö tuon säädön jälkeen tuossa, kun säädettiin tuon startin kanssa, pausen kanssa. Niin sieltä vaan, menepä nyt eestä siitä. Kiitos. Nyt niinku, kun tämä olikin rataahan, niin et sä mitään hätää oo. No vaikka hidas rataa, niin tämä on vähän niinku vaikkee. Täällä on varovainen, tää ei liikkaa suvittele. Niin, tämän kertaa ajettiin johonkin kohtaan, mutta hittäällä autolla oltiin viimeinen. Ihan niinku tämän pelin alussa, kun oli tullut vasta. Niin, sitä vitossia napataan. Tämä ei välttämättä vielä riitä mihinkään. Se on niinku vähän tässä paineita, koska jos se kakkosukko aijaa tulla kädessä, niin ollaan kuseessa muuten. Niin, no 4. sieltä näyttää jo ihan hyvältä. On kyllä kaletkeltä, kun voi ajaa kakkos-kolmos vaihteella koraan tyyliin. Ei tarvitse paljon vaiheita tällä vaiheella. Niin, sitä otetaan sitä päänahka siitä. Niin, kiitos. Ollaan kolmantena. Ja nyt, jos nyt ollaan kakko, niin meillä on pakko voittaa, koska mä oon voittanut 2. Mä tarvitsen laskea pisteet, joka on varma voitto. Niinku lyhyellä matiikalla jo. Sieltä. Antaa oikein tietä, kiitos. Siinä oli niinku ystävällinen kilpailija. Ja nyt tämä on sitten vika kierros. Mestaruudesta ja pakkohan tuot vielä yksi ohittaa tosta eestä, niin saadaan 3 voittoa. Niin kelpaa sitten juhlia. Noin sisään kautta. Vielä ei riitä. No eläin kipii nyt siinä. Tuo kyllä panee vähän vastaan tämä ja. Noin hitto. Joo, se on kovaa kuski, tämä on tulee vähän kiire jo tässä. Elä, mitä? Sehän suuttu tuo jätkä, siitä oli seinä minut työntää. No niin, mutta voitto. 3. voitto. Yes, se on siinä. Mestaruus on meidän. Niska on ihan jumissa nyt, en tiedä minkä takia. Ai. Joo, 60 pistettä. Maksimipisteet. Saattiin tämä tästä läpäistyä. 3 tähteä, kiitos siitä. Totta kai. 5 000. Saattiin torvi, mikä on otetaan olla jo.
Ui, poliisi asuu. Kyllä, tuo oli hyvä. Hyvä niinku asuste. Ja nytten vaan kiitos kaikille. Ensi jakso sit taas varmaan tuunattaa ehkä jotain, en oo varma vielä, mutta niinku tämän videon kommentteihin voitte laittaa niitä autoja, mitä haluatte nähdä. Niin se homma on selvä sillä, ja nyt avataan vielä spinni, kun tämä tulee. Kiitoksia. Se on morjens.